Sä et lukenut väärin tätä videon otsikkoa. Kyllä, siis olen... Mä en olisi ikinä uskonut, että mä aion niin myöntää ihmiselle tämän, mutta olen maistanut siis ihmislihaa. Se ei ole niin kuin, ihmiset saattaa ajatella, että se niin kuin, no ei sillä ole ehkä väliä sille niin kuin liha, mistä hyvänsä niin kuin lajista tulee, niin se on niin kuin sama. Ja kyllä siinä niin kuin on niin kuin niitä semmoisia piirteitä, että niin kuin on rasvasta ja suolasta ja tälleen kaikki lihat, mutta kaikessa on semmoinen pieni niin kuin eri vivahde tai eri maku. Ja mä en olisi ikinä uskonut, että mä tulisin koskaan maistamaan sitä. Ja mä haluan kertoa tässä videossa mun kokemukset siitä ja miten mä ylipäätään niin kuin, tein sen, tai siis miten kaikki tämä niin kuin tapahtui. Ja mä en olisi ikinä uskonut, että mä jopa tuun niin kuin tykkäämään siitä, koska mä en ole syönyt lihaa moneen vuoteen. Mutta joo, mun piti itse asiassa tehdä tästä niin kuin semmoinen matkavideo tai vlogivideo. Mun piti myös tehdä Lontoosta jotain semmoista, mutta sitten mä olin silleen, että ei sillä väliä. Ja sama tapahtui nyt, kun mä menin Afrikkaan toista kertaa, ja tällä kertaa mä olin, eka kerta oli Egyptissä, mutta tää oli nyt Sudanissa, tää oli viime vuonna. Ja tää oli siis semmosessa paikassa kuin Tuval. Ja se on niinku lähellä Najalaa, tai en mä tiedä miten nämä lausutaan, mutta Tuval. Se on niinku, mun tarkoitus oli niinku vähän, koska mä oon pitkään halunnut mennä Afrikkaan ja halusin tutustua vähän niinku paikalliseen kulttuuriin tälleen. Se ei ollut ainoa paikka, mihin mä menin, mutta niinku tämän tarinan kannalta se on oikeastaan ainoastaan oleellinen. Tietää, että se on semmoinen kylä, tai lähellä sitä kylää oli semmoinen niinku tribe tai semmoinen. Mä menin sinne ja siellä oli niinku, tosi mukavia ihmisiä. Mulla oli opas mukana. Ja sitten se niinku, opas oli silleen, että hei, nämä on tosi niinku, mukavia ihmisiä, että halusi ehkä jäädä tänne hetkeksi. Ja mä olin silleen, joo, että silleen niinku, siellä oli kaunis luonto, oli vesiputosta ja tälleen. Että tosi rehevää. Ei ollut niinku, mitään semmoista aavikkoa tai mitään tuommoista. Ja sitten nämä ihmiset tuli silleen lähesty mua ja oli silleen, että hei, että siinä oli vähän kielimuuria kuitenkin, mutta ne oli silleen niinku, että hei, että tuut sä niinku tonne meidän kanssa, meillä on jotain sulle, me halutaan näyttää sulle, ja mä olin silleen, että joo, että totta kai. Ja mä niinku, en halua olla niinku epäkohtelaista tälleen, että ne oli aika mukavia vieraita silleen. Tai siis mä olin vieras niille, mutta ne oli niinku mukavia ihmisiä mulle, ja mä en olisi oikeasti uskonut, että ne niinku, koska ne hädin tuskin oli nähnyt kauheasti valkoisia ihmisiä, niin mä en olisi uskonut, että niinku, ne tulisi kohtelemaan sillä tavalla, mutta joka tapauksessa mä menin, ja ne oli silleen, että hei joo, niillä oli niinku semmosia kartiomaisia mökkejä, savesta ja kaislasta ja muista tämmöistä tehty, ja ne oli silleen, että siellä oli niinku savuutila ja tälleen, ne oli silleen, että hei, tehdään ruokaa tälleen, mä olin silleen, että en mä tiedä, että no katsotaan nyt sitten, että mitä ruokaa oli. Mulla oli vähän semmosia niinku, mä vähän mietin, että tuleeko tästä vatsavaivoa, koska niinku, jos mä syön jotain, mitä mä oon aina syönyt ja tälleen, että sitten en tiedä kuinka riskialtista se on. Mä olin silleen, että no joo, okei, mä voin ottaa, että niillä oli jotain riisiä siinä ja sitten jotain niinku muuta tämmöistä. Ne teki jotain myös pähkinöistä, joka oli aika outoa, koska en mä tiedä, että no kai joskus laitetaan pähkinöitä kanssa ruokaa, mutta ei se ole kauhean niinku lännessä ainakaan kauhean tyypillistä. Mä menin sinne ja ne oli silleen, että joo, että tässä on niinku meidän pääateria, ota tää ja siinä oli niinku lihaa. Ja mä olin silleen, että no joo, mä en ole syönyt lihaa pitkään aikaa, että en mä tiedä, että haluanko mä ottaa. Sitten se oli silleen, niinku alkoi niinku katsomaan silleen vähän, ja se oli oikeasti vähän niinku silleen niinku pikkasen pelottavaa, kun sillä oli niinku, tiedätkö, kun oli tekemässä ruokaa, niin se oli niinku veitsi kädessä tälleen katsomaan silleen vihaisesti. Ja sitten, tai ei välttämättä vihaisesti, mutta silleen vähän epäilevästi. Mutta kyllä mä sain siitä niinku vähän semmosia varoittavia, koska mä en muutenkaan tiennyt niinku mistään mitään. Mä olin siellä niinku ihan uudessa, mä olin silleen, että no okei, ehkä mä en halua suututtaa näitä ihmisiä. Sitten mä olin silleen, mä otan, ja sitten se oli silleen, että joo, mä otin silleen aluksi pienen paleen, ja sitten mä maistoin sitä, ja se oli niinku, mä olin silleen, ihan hyvä, ja joo, että ei tässä varmaan niinku silleen, ei se yksi kerta haittaa kuitenkaan. Ja mä sit söin isommankin palan, ja sitten se oli silleen se mies siinä, että tykkäsit sä siitä, että oliko hyvä. Mä olin silleen, että joo, tosi hyvä, että mehukasta tällaista. Sitten sanoo mulle. Mä olin silleen, että niinku sanoi mulle,
niinku se osoittaa sitä niinku pihviä silleen, sanoo, että baba, this bob, tai jotain tuommoista. Mitä sä yrität sanoa silleen, että just kuitenkin ymmärtää, että en tiedä mitä sitten meinasi, että niinku, onko se jotain niinku nimi joku Bob tai joku semmoinen. Se alkoi osoittaa mua ja sitten sitä niinku pihviä silleen, että Bob. Ja sitten mä olin silleen, mitä, että ei mä oo mikään Bob. Ja sitten se niinku alkoi niinku silleen virnistää mulle silleen pikkasen pelottavasti ja sitten mä olin silleen, että niinku en tiedä mitä pitäisi sanoa. Ja sitten se sanoi silleen, että Bob. Silleen yrittää niinku osoittaa silleen vähän vihaisesti sitä niinku pihveä silleen, että ja sitten niinku osoittaa itseensä, osoittaa muuta, Bob. Ja sitten mä olin silleen, että niin mitä, Bob? Että niinku, onko se niinku Bobcat, niinku, onko tää sitä niinku ilvestä vai mitä? Ja sitten se alkaa suuttua, koska mä ymmärrän sitä ja sitten mä en enää ymmärtänyt mitä mun pitäisi sanoa ja sitten se oli silleen, että otti sen miekan tai sen ja sitten niinku näytti sitä niinku silleen Bob. Ja sitten viimein se niinku sanoo sen, mitä mä pelkäsin pahiten. Eli se sanoi, että hime tai niinku human disso, poppo, human. Ja sitten mä olin silleen, että kiva, että söiks me just niinku ihmislihaa tässä? Mä en oikeasti vieläkään käsitä, mutta se niinku meni silleen, että kaikki sujuu kuitenkin normaalisti sen jälkeen, mitä ei tapahtunut, ja sitten se oli niinku kaikki niinku pahat ajatukset tämmöiset, niinku mä unohdin sen niinku aika lailla aika pian. Ja vitsi, se oli muuten hyvää. Siis mä oikeasti alan niinku miettiä tässä sitä, että niinku tää on niinku täysin uusi lihalaji, mitä ei olisi löydetty aikaisemmin. Tai siis niinku, tietenkin ihmiset on syönyt toisiaan aikaisemminkin maailman historiassa, mutta niinku, jos menet tuonne kadulle kysymään, että miltä ihminen maistuu, niin ei kukaan tiedä sitä. Mutta mietin nyt, jos ihmiset tietäisi, miltä ihmisen liha maistuu, niin ehkä jopa ihmiset haluaisi syödä sitä, koska mä oon oikeasti nyt sitä mieltä, että niinku, kyllä ihmisten niinku pitäisi saada valita kuitenkin, niinku, että mitä makuja niinku, voi ostaa ruokakaupasta. Ja jos ihminen haluaa syödä niinku ihmisen lihaa, niin pitäisi olla se vaihtoehto. Pitäisi olla niinku vaihtoehtona syödä lihaa, ihmisen lihaa. Koska niinku, joo, joko niinku allekirjoitetaan paperi, että mun niinku, kun on tämmöisiä, että voi käyttää ruumista lääketieteellisen tarkoituksiin, niin voi myös käyttää niinku, ruumista ravinnoksi. Me tiedetään jo niinku, nämä perusasiat, miten lihaa tuotetaan, niin miksei näitä voisi sitten soveltaa ihmiseenkin. Jos tämmöinen niinku, käytäntö otettaisiin laajemmalla mittakaavalla käyttöön, niin kuin lännessä ja monissa muissakin maissa, ei pelkästään Suomessa tietenkään, niin mä luulen, että se olisi paljon inhimillisempää. Ja että kyllähän näitä metodeita on. Niin kuin vastuullinen kasvatus ja muuta tämmöistä. Että itse asiassa yksi tapa, miten voitaisiin niinku edistää tätä niinku ihmislihan tuotantoa, on niinku just ottaa mallia, niinku, miten me tehdään sen muutkin lihat. Että kyllä nämä kaasukammeot mä sanoisin, että ne on täysin inhimillisiä, että laittaa sinne ja tällä tavalla niinku saataisiin ainakin niinku tuotantoa nostettua. Ja mä oikeastaan ajattelin niinku just aloittaa tämmöistä kampanjan niinku, vireille panoa, että saisi niinku yleistettyä tätä niinku ihmisten niinku tietoisuutta tästä, että mitä kaikkia makuja on maailmassa. Ja niinku mehän missataan ihan niinku ihmisiäkin kävelee tuolla kadulla, niinku, kyllä niitä nyt riittää, kun kuitenkin miettii, että jos se nyt sitten viimeistään silloin, kun niinku kupsahtaa lopullisesti, niin sit siitä ottaa kuitenkin niinku, hyötykäyttöön ruumiin. Mutta joo, ei mulla oikeastaan mitään muuta. Että, laita kommenttia vaikka sitten, että jos on tullut itse maistettua ihmislihaa, miltä maistuu, tykkäsitkö. Tietenkin mitä tulee niinku yleensäkin ruokaa, niin kyllä sitä nyt kannattaa vähän maustaa, että niinku, mitä nyt on käytössä, jotain suolapippuria tai tämmöistä, vai onko niinku jotain niinku trooppisempia yrttejä niin kuin siellä. Mutta kiitos katsomisesta ja mietitään sitten jotain muuta ensi videossa.